Se on morjesta. Tervetuloa uuden videon pariin. Elikkäs ollaan tässä nytten Jyväskylässä ja päivä on torstai. Viikonloppuna olisi kauden ekaat MM-kisat Saksassa. Elikkä laji on jääspeedway, niin kuin kanavan tuntijat jo varmaan tietääkin. Ja nyt alkaa olla niin sanotusti tosi kyseessä tälle kaudelle, eli tärkeimmät kisaviikonloput. Eka MM-kisaviikonloppu Saksassa ja 3 viikon päästä sitten toinen kisaviikonloppu Hollannissa edessäpäin. Eli tänään tehdään matkaa Saksan suuntaan, eli ajellaan tästä Jyväskylästä kohti Helsinki-Vantaalta. Lennetään sieltä Müncheniin. Münchenistä on sitten enää tunteroinen autolla Inzelliin tänne kisapaikkakunnalle. Mekaanikot lähti jo tiistaina reissun päälle, eli ne on ollut lautalla Helsingistä kohti Travemundea. Eilen illalla mekatsot oli jo siellä Saksassa perillä, ajoivat Hampuriin ja tänään sitten ajavat sieltä Hampurista kohti Inzelliä. Ja siinä matkan varrella on sitten Müncheni, niin pojat koukkaa mut sieltä kyytiin, niin päästään sitten koko konkkaronkka kohti kisapaikkakuntaa. Mutta joo, tässä on tarkoitus tehdä sellainen video, että kuvailen koko reissun ajan, että missä mennään, mitä tehdään, mitä tämmöiseen kisaviikonloppuun sisältyy ja niin edelleen. Eli varmastikin niin mielenkiintoinen video luvassa. Tervetuloa seuraamaan ja katsotaan, että miten tämä päivä lähtee tästä liikenteeseen. Nythän on tosiaan kulunut 4 viikkoa Pohjoismaiden mestaruuskilpailuista. Siellä mulla tuli pikku loukkaantuminen. Eli mursin vasemman nilkan siellä epäonnekseni. Onneksi luu ei mennyt ihan läpipoikki murtunut, joten siinä ei tarvinnut sitten kipsiäkään. Eli mulla on semmonen muovinen tuki tuossa jalan ympärillä ollut aina kun on liikuttu. Mutta nyt tämmöisessä viimeisen viikon pari ajan se jalka on ihan mukavasti tuossa parantunut. On pystynyt vähän käppäilemään, lenkkeilemään sillä ja jumppailemaan liikeratoja jne. Että kyllä tässä ihan luottavaisin fiiliksin ollaan, mutta perjantain treenit tulee sitten osoittamaan, että mikä se kondis sitten on, että rajoittaako tuo nilkka ajamista vai ei, mutta aika luottavaisin fiiliksin tässä nyt kumminkin sitten ollaan, että eiköhän tästä hyvää viikonloppu tullene. Pidemmittä puhetta, lähdetäänpä reissun päälle. Kantamukset on hyvin minimaaliset. Laitetaan tuosta reppu selkään. Kaikki loput tavarat on jo sprinterissä matkalla Inzelliä, niin ei muuta kuin let's go. Reppu sinne. Ja noin. Joo, eli ollaan tosiaan velipojan Pemarilla liikenteessä, kun oma sprinteri siellä huitelee jo kohti Saksaa, niin tämmöiselle liikenteeseen. Katsotaan miten Pemari kuljettaa. Pikkusen komia sisusta tässä pelissä, kattakahan tätä. On, kyllä kai tällä huitelee menemään. On the road ja Helsinkiä kohti ajellaan. Lahden kautta kulkee meillä reitti tässä. Komia keli ajella, ei tässä juuri valittamista. Painetaan vaan menemään ja katsellaan sitten, että mitä aikoja ollaan tuolla perillä. Kello on nyt noin 11, 3 tuntia suunnilleen ajomatkaa jäljellä. Kuukausi on tässä nyt sitten ajotaukoa alla, eli viime kerran siellä Pohjoismaiden mestaruuskisassa ajettu ja siellä se pikku ruttu otettu sitten, niin nyt ei ole päässyt sen jälkeen ajelee. Mutta näissä MM-kisoissa on se kiva puoli, että niissä on aina perjantaina treenit ennen sitten lauantai- ja sunnuntain kisoja. Yleensähän kisoissa ei juuri treenejä ole, eli me lähdetään suoraan sinne kisa-areenalle eka erää ja vedetään täysiä. Mutta näissä annetaan pieni tutustumismahdollisuus perjantaisin ja se tulee nyt tarpeeseen, kun ei kuukauteen ajanut. Eli odotan kyllä innolla sitä perjantaita, eli siis huomista päivää, että mitenkä se ajotuntuma sieltä löytyy ja ennen kaikkea myös tuon nilkan kanssa sitten, että onko se vielä kipeä. Jos se on kipeä, niin sitten otetaan puranaa, eikö vaan?
varailin tosiaan tähän matkaan nyt vähän reilummin aikaa, kun tarkoitus vähän tätä filmiäkin kuvailla ja en tiedä kuinka paljon se työllistää tässä sitten, niin onpahan aikaa. Eipä tässä vapaata, niin reissataan iisisti ja otetaan vähän löyhiä tuohon, kun ei ole oikeastaan mihinkään kiire. Tämähän on nyt tosiaankin sitten mun toinen MM-kisakausi. Viime vuonna homma alkoi luistamaan siinä hyvänlaisesti tässä lajissa mulla ja pääsin sitten MM-karsintoihin ja siitä pääsin sitten MM-sarjaan mukaan. Ja itse kisasarjakinhan meni sitten mukavasti, että ajoin MM-pronssia loppuviimein. Elikkä nyt sitten tämä kausi tässä on menty aika kovalla ätäkillä ja vähän ollut epäonnea matkassa, ei ole vielä ihan parastaan päästy antamaan, mutta mahtavaa homma, että tuo nilkka nyt on alkanut kuntoutumaan just ajoissa ennen näitä tärkeimpiä kapinoita, niin tosi mielenkiinnolla odotellaan kisaa viikonloppua ja ylipäätään mahtava päästä pyörään selkään ja aivan mahtava päästä ylipäätään tonne kisapaikkakunnalle viikonlopuksi. Siellä on hurja määrä faneja ja tosiaan nämä kisat ajetaan hallissa ja siellä hallissa on 10 000 katsojaa möykkäämässä, niin tunnelma on kyllä sen mukaan, että on kyllä komea viikonloppu tiedossa. Toivottavasti tulee tämän videon aikana välittymään tuo samainen tunnelma myös sinne kotikatsomoonkin. No niin, perillä ollaan tässä. Keli ei ole enää ihan niin komia täällä etelässä, mutta lähdetäänpä käppäilemään tänne asemalle päin. Ulkoparkkiin kun jättää, niin saa sitten kävellä sen mukaisesti. No niin, sisälle päästy. Turvatarkastuksesta tultu läpi, niin tähän alkaa olla hyvällä mallilla. Katsotaanpa löydetäänkö täältä jotain syömistä. Pari tuntia vielä lentoon, niin ei muuta kuin evästä ääntä kohti. Maa täynnä ja ei muuta kuin sitten koneeseen. Lento taitaa kestää kun vajaa 3 tuntia, vai oliko 2,5. Jotain sellaista, niin 6 aikoja Saksan aikaa Münchenissä. No niin, koneetta kohti. Seuraavaksi vuorossa Netflix and Chill. Lennolta selvittiin ja lähdetäänpä etsimään kyytiä sitten meille, joka mekaanikot on tuolla oottelemassa. Näyttäis, että tuolla on tutun näköinen sprinteri. Lähdetäänpä katsomaan. Mitäs täältä löytyi? Hyvää päivää. Terve. No, täällä on tavaraa vaikka kuinka. Tarkkaan opetus. Jees, eli kyyti löytyi sieltä ja nyt painellaan tässä kohti Intzelliä. Mitäs tässä on tunteroinen vielä matkaa? Ja 2 tuntia siihen. Ai 2 tuntia? Miten voi olla niin pitkä? Se varmaan tässä alussa se laskee ton nopeusajatukset sun muuttuu. Niin mä luulen, että tässä on tunteroinen ehkä. Tunti se on siihen Intzelliin. Tunti tai 2 perille siis. Käydään kattoo tänään rataa vielä siellä. Joo, eli tie oli sittenkin poikki tuossa matkalla Intzelliin, niin jouduttiin koukkaamaan kiertoreitin kautta ja 2 tuntia meni ajaa, niin ei jaksettu enää lähteä rataa katsomaan, mutta huomenna se sitten selviää. Ollaan tässä majapaikalla nyt ja huomenna jatketaan sitten. Päivä 2 tässä aluillaan ja varikko alkaa olla kasassa pikkuhiljaa. Joo, päästiin tällä kertaa tähän ihan sisätiloihin ja katto pään päällä. Viimeksi oltiin tuolla pihalla teltassa. Siitä se lähtee. Katsastushommia. Mopo pitäisi olla kunnossa. Katsotaan mitä katsuri sanoo. Tarvitaan myös ruuvia. Lemmarityökalun mahtaa tarvita ne näköjään kaasuri ja ruuvaa tossa.
Pyöräpuntarille. Renkaiden kokeilu. Hyvät ne on. Joo, kyllähän siihen mopon leima tuli, niin nyt tässä oikeastaan oottelua vaan ennen kuin päästään sitten tuohon treeneihin, mutta sitä ennen päästään käppäille rataa ainakin vielä läpi, että miltä siellä näyttää. Kohta mennään. No joo, trackvolkilla ollaan täällä ja rata näyttää liukkaalta. Ei kai tässä vasemmalle se kääntyy, että ihan perinteinen jääovaali. Täällä on yleisölle vähän tilaa siellä. 10 000 katsojaakohan tuo nyt mahtuu sitten katsomaan. Seuraavaksi sitten vedetään treenit. 3 kertaa käydään tässä radalla kokeilemaan ja katsotaan, että miten homma alkaa kulkemaan. Let's go! Tuossa vetästy ja nyt on aika huoltaa pyörät huomiselle kisapäivälle. Väkeä on kuin pipoa täällä varikolla. Kalusto on nyt huollettu. Käydään tuossa vähän iltapalaa haukkaamassa ja sitten hotellille nukkumaan pikkuhiljaa. Jatketaan sitten huomenna. Morjesta, tässä on nyt eka kisapäivä alkamassa, eli eilen ajettiin ne treenit ja nyt sitten tänään kisaa. Mopo käytettiin aamulla tuossa leimalla ja ilmeisesti mekaanikot oli oikeita työtä tehnyt kun meni läpi, eli ei tässä nyt ole juuri muuta kuin odotellaan kisan alkua taas. Eli iltakisaa tänään alkaa tuossa 5. Vähän tässä jäitä poltellessa menee nyt aika ennen sitä. Kello on nyt 2:30 lähentelee. Kohta varikko avautuu yleisölle, niin tässä jaetaan vähän nimmareita faneille ja sitten siitä aika pian päästä ja kamppeiden pukuun. No niin, hypätään tonne kisaerien puolelle, niin lähdetään oikeasti katsomaan, että miten nämä erät meni. Ihan kaikki alkueriä ei tulla katsomaan, mutta koska tässä 3 eräille nyt aikaa sitten vilkasta, että mikä oli homman nimi tuolla. Eka erää rullaillaan ja tää on tosiaan heat number 1, eli ihan puhtaalle jäälle päästään tyrkkäämään tuolla. Mulla on näköjään tuolla toi ulomaisi starttipaikka. Eli sieltä pitää kyllä startata lujaa, jos haluaa päästä kärkeen. Sieltä on kumminkin pisin matka tuolla ekaan kurviin. Katsotaan miten meille startti irtoaa. Joo, siitä vaan lähdetään ihan ok startti. Olisin tossa voinut pikkuisen terävämpi olla, mutta sieltä vaan lähdetään rinnalle ja kontaktikaveriin. Hyvä, että siinä ei kukaan kaatunut, mutta ykkösenä mennään ja tuohon toiselle kierrokselle lähettäessä. Elikkä ei huono. Ehkä pikkusen lähdetään kaulaa repimään. Joo, kyllä se alkaa tää erä näyttää aika lupaavalta. Siinä on tommonen 30 metriä ainakin on ja gäppiä seuraaviin. Saatiin ajaa jo omaa tahtia. Gap narrowest between second and third positions. Hus goes away and gone. He's going to win heat 1. Bahrain drivers looking for final lap. The race is for second position still. Butler covers the inside. Olsen going wide, and he's gone in this race. Välimatka on jo semmonen, että kyllä siinä kärsii pikkusen hengittää. Hytti pystyy ja maaliviiva yli. Eli 3 pistettä tuli ekasta eräästä. Ykkönen saa 3 pistettä, sitten 2. Kolmas saa 1 pisteen ja viimeinen jää ilman pisteitä. Tämähän on ihan mukava aloitus. Mä tykkään tuohon ekaan erään, että tyrketään se mitä peleistä lähtee. Niin siinä saa kuskillekin semmosen hyvää fiiliksen aikaa, että tänään mennään eikä meinata. Kilpahan tuonne menty ajamaan eikä jostelemaan.
Jees, mutta sitten hypätään pari alkuerää väliin ja nyt ollaan sitten meikäläisen 4. alkuerässä. Eli tässä on ihan tiukka kattaus kuskeja, sillä on Harri Hiltunen, viime vuoden maailmanmestari, Niedermayeri, viime vuoden MM2 ja sitten meikäläinen viime vuoden MM3. Eli koko viime vuoden MM3 kärki on nyt sitten samassa lähössä. Mä lähden 3. paikalta tosta. Katsotaan miten startti. Vois voinut lähteä paremminkin näin tiukkaa erää. Mutta hyvin tossa tuntumassa tullaan. Tosta lähden tonne vähän sisälle kattoo linjaa. Siitä sitten lähden. Ehkä keskirataa mennään ja... Oi. Mitä tossa oikein kävi? Perään mennessä lähtee alta ja mähän menisin lähteä tosta kun leppäkeihäs. Tossa meni sitten ajo sekas, voi sanoa niin näkyykin, niin siinä kaverit alkaa päästä karkuun. Eli tommonen vähän sekoittaa pakkaa, kun ei tiedä, että mikä se oikein tekee. Miksi niinku pyörä karkasta? Oliko sillä joku reikä? Oliko jotain uraa radassa, mitä mä huomioin oikein, vai mitä siinä sitten oikein kävi? Mutta ai. Elikkä vaikka näytti jo pahalta toi mun kisaa, niin nousin kumminkin kakkoseksi, kaveri kolasi itsensä paaleihin. Sehän tarkoittaa sitä, että jos kaadut omia, niin sut hylätään eräästä ja tossa oltiin viimeisellä kierroksella, niin silloin sitten pisteet jää voimaan, eli mä olin kakkonen. Nyt lähdetään sitten viimeiseen alkuerään. Siellä on Luka Power sisällä, minä ulkona. Kumpi meistä voittaa, niin pääsee finaaliin, mutta molemmat ei tule mahtua sinne, eli tärkeä erä. Startti lähti hyvin. Siitä sisäkurvia nuolettamalla ja nyt näyttää hyvältä. Lähimpä tossa aika ulkolinjaa, tuonne olisi voinut ottaa sisempään. Katsotaas. Kaveri lähtee sisälle haastamaan ja... Oi. Kaveri ajoi pihalle siinä. Eli hänelle tuli hylky. Nythän mulla on varma finaalipaikka tossa. Ajellaan turvallisesti vaan eräpulkkaa ja sitten lähdetään starttailemaan finaalia kohti. Toki tässä vaiheessa niin kun ei kärsi kaatua, kyllä sitten joku piste muistaakseni täytyy kumminkin tuoda, vaikka Poweri jäikin jo nollille. Siinä viimeiselle kierrokselle tilannehan on aika rauhallinen. Kaverit on jo jäänyt jälkeen. Viimeinen kurvi ennen finaalia sieltä. Homma vielä pulkkaa. Ujohkeella siellä. Seuraavana sitten finaalia kohti. Joka finaali voittaa, se voittaa koko kisan. Eli tässä vaiheessa kisaa, kun finaaliin mennään, niin alkueräpisteelle ei oo enää merkitystä. Finaalissa on meikäläinen, Suomen Max Koivula ja Ruotsin Martin Harri Hiltunen ja Niklas Svensson. Eli aika tiukka kuskikattaus sinne finaaliin sitten hiipii. Tässä nyt sitten ruvetaan finaali keräämään kokoon. Meikäläinen sieltä tulee viimeisenä, koska mulla on keltainen huppu, eli ulomaisella paikalle. Sain viimeisenä valitettu lähtöpaikan. Hyvin pikkuhan sieltä jäi koulaan, mutta katsotaanpa miten sieltä ulkoa päästään starttaamaan. Ruotsin pojat sen sisällä ja sitten Suomi ukot ulkoa. His first ever grand final at World Championship level, Heikki Husko had 2 third places here in Insel last season. Looking to add a further podium here. Eikä onnistunut ihan suunnitelmien mukaan. Siitä, no joo, kolmosena päästään eka kierros siitä avaamaan ja eihän se ihan katastrofi ole, mutta tietenkin kereissä olisi kivempi olla startin jälkeen. Tää oli tiukka erä. Siinä kaverit melkein ja osuu toisiinsa ja no niin, nyt ollaan erään loppupuolella, hypättiin tuossa pari kiekkaa ohi. Ei vaan meinaa ohituspaikkaa löytyä, en oo ihan
kannassa kai kiinni, että tossa se vaan kaverit menee sisälinjaa ja UK on aika vaikea tulla ohi. Maaliviiva yli 3. Kyllä sinne voittoon lähdettiin hakemaan, mutta toisaalta taas kolmossia ekaasta kisasta, niin ei se nyt huono ollut. Kyllä siitä ihan hyvä lähteä rakentaa kautta ja sielläpä ollaan ja podiumilla sitten, eli kisapäivä pulkassa, kolmossia. Kaveri tuli Inselistä kattoo vähän kisoja. En mä tuntenut näitä aiemmin, mutta ilmeisesti kovia faneja. Hyvältä näyttää. Ottakaa näitä paitoja. Tähän tunnelmaan on hyvä jatkaa nyt sitten huomenna lisää, eli tää päivä päättyy tähän. Laitellaan mopo vielä kuntoon huomiselle, eli pikku huolto ja eikä siinä huomenna sitten homma jatkuu. Ei tainnut mopossa olla mitään ihmeempiä. Kaikki kunnossa. Uudet öljyt laitetaan koneeseen aina joka kisan jälkeen ja katsellaan, että renkaat kunnossa ja pultit kiinni. Ja eipä siinä, jos ei kolareita ollut, niin ei mitään sen ihmeempää. Mutta huomenna jatketaan. Huomenta päivää. Tässä on nyt päivä numero 2 kisapäivistä alkamaisillaan. Hotellilla heräiltiin tuossa hiljakseen. Pojat käytti mopon leimalla 10 maita ja tässä nyt on kello lähentelee. Tää onkin vähän yli 1 jo. 2 aletaan ajamaan, eli kohta mennään. Katsotaan miten saadaan ajo kulkee tänään. Pistetään pikkusen lisää ätäkkiä peliä. Katsotaan mitä siitä tulee. Mut hyvä fiilis. Mennään täysiä ja katsotaan mihinkä se sitten riittää. Hyvät naiset ja herrat, hypätään suoraan finaalierän kimppuun. Eli hyvät alkuerän pisteet ajettu sunnuntai-päivältä. Päästiin finaaliin, päästiin valittiin toisena starttipaikkaan. Eli nyt ollaan tuossa sisällä melkein sinisellä, eli toisiksi sisimpään startataan. Harri Hiltunen sinne sisällä ja sitten siinä on Baueria ja Ivemaa ulkokurvin puolella. Eli finaaliin katsotaan miten meidän käy. Heikki Husko third on 16 points, goes off gate 2 in blue. Luca Bauer fifth on 12 points, goes off gate 3. Jasper Ivemaa, the spoiler, on panostettava tässä finaalissa. Siitä kun lähtee hyvin, niin kaikki on avoinna. Now looking for his first podium at World Championship level. Will it be Harri Hiltunen, Husko or Bauer? Who leaves Inzel on top? Toki Harri Hiltunen oli sisällä, niin pääsi nappaa tuosta startin, mutta mä oon ihan mukavasti sinne kakkosena. Tästä tulee hyvä finaali. Lipsahin ulos tonne, mutta ihan mukavasti siihen sylketään vielä toiselle kierrokselle. Pohtaan tässäkin tuolta vähän ulkoa, kaverit ryttyttää sisälinjaa. Ulkoa painetaan vielä menemään. Toinen kierros lopulla ja... Husko loses the bike, pushing on the outside line, scatters the bales. Finaalissa and it will be a turvallinen disqualification from the grand final for Mitä Heikki tämä Husko. tarkoittaa? And Martin Harri Hiltunen will Tarkoittaa have to do it sitä, all että over mun finaali again. oli siinä. Jasper Jos kaatuu omia, niin with tuut his first hylätyksi career ja podium kaverit at World pääsee Championship uusinta level. starttiin, mutta meikäläiseltä And se it will jää be väliin. settled once the referee has confirmed the Ai, disqualification voitte of Heikki vaan Husko. kuvitella mikä fiilis Husko tuossa on thankfully back kypärä up to his sisällä feet. tolla hetkellä. Voi perhanaa sentään. Ois pitänyt... no en mä Four tiedä grand mitä tossa finals pitänyt coming into tehdä. today. This his fifth. Kait, The previous four. kait ei vaan pyörä sen He has joustossa finished in pysynyt third ihan place. mukana. Että He was determined to go out with a win. You can see the videota explosive. kattelin tosta Essun taas, niin mä siitä It's pure suurempaa frustration for Heikki löydän, Husko mutta because jotenkin se karkaa vaan he's alta. given away Tuosta 4 championship jarrupateista points ottaa there. pientä He was a pientä safe second. pomppua It looked like we would takapää have ja a sitten scrap kun for lähdetään third between pyörää Bauer and kallistaa Ivemaa, and that was about sivuun, niin it. se Harri vieläkin Hiltunen had cleared pompottaa ja off. Husko was siitäpä consolidating sitten second. paaleihin. Eli He's tried 4 to close sijaa down Harri tarjoiltiin vaan Hiltunen, tolta päivää. and että instead of ei- 18 points for ei second, ollut he's going to get podiumille 14 points for asiaa. fourth. Se on 14 urheilun points that välillä will tämmöistä, move him on että to se ei mene 30, a point ihan ahead of Max Quivler, suunnitelmien yesterday's mukaan. winner, and 2 points ahead of Niklas Svensson. If Harri Hiltunen Sinne goes tulee on vielä to win the uusintana. rerun now, Se he will move on to lentämällä mennä ei 34, jää. and that's the Jäähän 4 paljon points that piikit Heikki Husko osuuttamaan has thrown vetää away sladia there. tuolla ja paalei. Tossa näkyy vielä pikkusen hidastettuna. Ja Harri Hiltunen already in wide. Heikki Husko tries to go even ei deeper. paljon vauhtia alle 100, kun tuohon And the bike paaleihin practically paukastaan. Se slides on into aika the corner speedway äkkipysäys. style. Joo, reisinki on reisinkiä. Finaalierässä kakkossijalta, oliko kakkos- vai kolmoskierros meneillään, niin kaato.
halavattu sentään. Ulkokaaretta vedi, siellä oli aika hyvää baanaa ja pikkujarrupattia oli, vaikka näissä laitteissa ei jarruja olekaan, niin kaasu kun päästetään pois suoran päässä, niin se tekee pikku lainetta sinne ja taisi niistä laineista pikku herätteen takajoustus ottaa ja lähti pompottaa ja heitti kyydistä, sitten mentiin paalleihin aika vauhikkaasti, eli finaalista sitten hylky, eli kokonaiskilpailusta tältä päivää 4. sija. Ei todellakaan ollut se, mitä lähdettiin hakemaan, mutta toisaalta taas aina lohdullisempi tietää, että vauhti olisi riittänyt, että nyt vaan jousitus heitti selästä ja enpä oikeastaan nyt hirveästi ajovirhettä osaa itsestäni löytää, että taitaa joutua vähän iskarin jumppaa tekemään vielä tulevaisuutta ajatellen. Joo, mutta välillä tämmöstä, kyllähän se ketuttaa. Mut, kyllä siinä olisi kyyti varmaan riittänyt, vaikka kärkeen tarvittaessa hyvällä startilla, niin tästä jatketaan ja vielähän tätä hommaa tässä vähän harjoitellaan, kun toista kautta mennään tällä tasolla, niin välillä tämmöstä. Mutta tosi mukava, kun seurasit videoa. Pistä ihmeessä kommenttia, jos tykkää tämän tyyppisistä videoista, niin ei sitä tiedä, vaikka jatkossakin innostuu tämmöistä kuvailee. Oma savottahan tässä kisan ohessa tällaista on kuvailla, mutta toisaalta taas kiva antaa teille vähän tämmöistä inside-kontenttia, että mitä tää puuha oikein pitääkään sisällään. Alright, palataan seuraavan videon parissa.